niin, moikka. Tervetuloa kaikki uuden Raidepodin jakson pariin. Jakso kolmonen on nyt kyseessä, eli käytännössä kuudes viikko, kun tätä podia tehdään. Meillä on tänne eka kertaa saatu myöskin vieraileva tähti. Tällä kertaa meidän vieras on Mikko Nyyman. Hän on VR Leaguesin perustaja, toimittaja ja pitkälinjan rautatieharrastaja myöskin. Haluatko Nyyman kertoa vähän vaikka itsestäsi tähän alkuun? No hei, hei vaan kaikille. On siis Mikko Nyyman. Ja tuossa itse asiassa taustalla just puhuttiin ennen kuin aloitettiin lähetystä, niin tuossa on Haapamäen Hyrveturipuiston porkkana, jossa on kuva otettu ensimmäinen talkoon viikonloppu vuonna 92 taisi olla toi. Eli vähän yli 30 vuotta on tuommoista harrastushommaa taustalla. Tai oikeastaan tuommoista aktiivinen Haapamäen siis 90-luvun alusta asti pyörinyt. Ja, Joo. 90 vuonna alkoi mun, tai jos tarkkoja ollaan, niin itsenäisyyspäivänä 89 mä tulin rautatieharrastuskaapista ulos Martinlaakson asemalle. Ja siellä Nice. yksi nimittäin SM-kuski vinkkas kaveri ja mut sitten ohjaamoon. Ja, no mä voin lyhyesti kertoa historiikin, mistä Joo, kaikki. Eli oltiin ihailemassa SM1 tai 2 Martserin asemalla ja oli siis tietysti itsenäisyyspäivä, niin oli koulusta vapaata ja kuski sitten ihmetteli meitä siinä laiturilla, kun me ihmeteltiin sitä SM ja se vinkkasi meidät ohjaamoon. Ja me ajattelin, että ei nyt sinne voida tulla tietenkään, että kun siinä lukee, että pääsy asiattomilta kielletty. Ja että tänne vaan, että kun kuski sanoo, niin tänne voitte tulla. Ja mentiin sitten sinne ohjaamoon ja alettiin sitten tähyillä, kun 52 lähti 13.52 ja M-junasta Helsinkiin, niin että ehkä varttiin välillä siinä, kun oli pitkät käännöt silloin vielä aikanaan, niin varttiin välillä, eli 13.45 mietittiin, että meidän pitää varmaan lähteä, koska ei meillä ole lippu eikä mitään. Ja Ne. näin. Ja no kuski sanoi, että ilman muuta, että tulkaa Helsinkiin vaan. Ja ei me voida minnekään Helsinkiin tulla, että emme päästä sieltä pois. Ja, no tulkaa tuohon Louhelaan, SM-ohja. Ja mentiin siihen, siis tämä 1,5 minuutin matka, ja siinä jäi aika monta nippeliä ja nappeliä siitä SM-stä kysymät, niin kuin vielä, niin, että ihan kaikkea siinä 1,5 minuutissa oppinut. Joo. Ja sitten 90 kesällä, eli silloin meni siis 7-luokalle silloin, niin siinä oli sitten aikaa perehtyä rautateihin sitten kunnolla. Ja siinä ei oikeastaan ollut mitään, mulla ei mitään sukulaisia koskaan ollut VR:llä tai rautateillä töissä. Ei, eikä mitään, mutta se vaan jotenkin kiinnosti, koska ilmailu on kiinnostanut mua aina aikaisemmin. Joo, Niin, aivan. kaikki monimutkaiset härvelit, kovat paketit, mitkä liikkuu lujaa, ettei ole ihan semmoista autohommaa, niin se sitten ei mennessä. Ja sitten museolla oli siis SRM:llä 90 kesällä, ja muun Bergströmin Matti sitten törmäsi siellä. Matti, ja sitten se lykkäsi mulle niin kuin kouraan SRHS:n niin kuin liittymiskuponkin. No liityin sitten SRHS:ään, ja sitten hairahdin näihin tämmöisiin talkoohommiin joskus 92 vuonna. Ja Haapamäellä siis tuli tosi paljon oltua silloin nuorena. Ja sitten ei mulla oikeastaan mitään spesiaalialaa. En mä ole ikinä ollut kiinnostunut mistään, niin kuin sanoin, autoista tai mistään moottoreista tai mistään, vaan niin kuin oikeastaan niin kuin rautateiden osalta niin liikennekokonaisuudesta. Ja sitten siis lyhyesti toi 90-luku. Ja sitten sä viittasit siihen VR Leaguesiin, niin se tuli perustettua. Mulla on siis toimittajataustaa, että mä oon kauppalehteen. Niin kuin, tai oikeastaan lukioaikoina aloin jo tehdä meidän koulun lehteen ja sitten kauppalehteen aloin avustaa joskus vuosituhannen vaihteessa. Ja kun on yhteiskunnalliset asiat ja talousaiheet ja politiikka aina kiinnostanut, niin, ja sitten oli tuo rautatiehörhöilytausta tuossa, niin vähän niputtelin niitä ja tämmöistä tutkivaa journalismia sitten aloin VR Leaguesin myötä sitten tehdä. Ja siinä sitten tuli vähän pöyhästyä sitä. Niin kuin oikeastaan ei ehkä, no VR Leagueshan se on se tietysti se nimi, mutta siinä oli enemmänkin kyse ehkä kumminkin niin kuin omistajaohjauksen ja tästä niin kuin rautatiepolitiikasta enemmänkin. Että VR, siis VR itsessään, siis VR-yhtymä Oyj on seura, se ei ole syy näille ongelmille, mitä on Suomessa. Niin, joo. Kerro katsojille vielä, että mikä tämä VR Leagues niin kuin on, jos joku siis ei tiedä. Se on Suomen eka tämmöinen vuotosivusto ja iso tuommoinen vuotosivusto, mikä siis on noudattanut journalistiohjeita ja pyritty pitämään niin kuin korkeatasosta journalismia. Siinä ei kaikki, mitä ollaan siis kerrottu, on tietysti totta ollut. Että niitä ei alkuun kukaan uskonut, että ne on totta, kunnes sitten on myöhemmin selvinnyt, että itse asiassa se onkin ihan totta. Ja se ei ole siis missään nimessä mikään ajojahti mitään VR:n suuntaan, vaikka joku on joskus niin yrittänytkin väittää, vaan puhtaasti sitä, että yritetään vähän niin kuin kertoa katsojille, miten tai lukijoille, mikä on niin kuin homman nimi ollut. On se vieläkin olemassa, sitä ei vain 4 vuotta enää päivitetty. Et se oli niin kuin aika kutakin. Eikö siellä ollut aika isojakin paljastuksia, niin kuin mitkä oli ihan onhan valtavissa se, uutisissa juu, asti on se, lopulta? Siis kyllä, että onhan se niin kuin skuupannut monia juttuja.
niin kuin oikein keskeiset mediat, niin kuin vaikka STT ja Hesari ja Yle ja Paikkari ja näin, niin kyllähän ne paljon niin kuin käytti siteerasi noita Verliksi. Et ehkä sekin myöskin kertoo siitä, että kun ne sitä niin paljon on siteerannut, että se oli sinänsä ihan niin kuin varten otettavaa juttu. Ja siinä oli ehkä se, että sille saattoi olla myöskin tilaus, että sehän tuli niin kuin firman sisältä meille se pyyntö silloin alun perin, joskus 2010 tai 2011 se perustettiin. Pikkuhiljaa niin kuin alkoi olla painetta ehkä porukalla, kun ei ollut kanavaa niin kuin kertoa niistä niin kuin verran. Niin kuin epäkohdista ja muista. Niin, sepä. Joo. Oliko sulla iso tiimi siinä muuten mukana vai jo? Sä oot vetänyt sitä niin kuin yksin käytännössä no en niin mä kuin yksin aika ole sitä pitkään. suinkaan vetänyt. Siis mä olin päätoimittajana Niin. siinä. Ja sitten oli Ojala Antti toimituspäällikkönä siinä pitkään. Ja sitten totta kai Joo. oli taustoja, joka teki. Mutta me kaksi niin kuin sitä pyöritettiin. Ah, okei, okay, niin. Et suinkaan en ota itse niin kuin yksinään Ah, mä sulkavaa. ajattelin, että sä olit, niin, joo, okei, Ei, okay, ei, sun nimi on ei. ollut Mä, vaan siellä niin kuin ei, niin ei, kun usein oli, jos oli jotain näkyvissä. haastattelua, niin oltiin me aina niin kuin Antti ja minä. Ah, okei, okay, joo, niin Niin. just, joo. All right, all Sillä right. No mitäs Miitren viikkoon kuuluu? Päästään mitenkin ääneen. No ei ole kauheasti mitään tällä viikolla, kun itse rautatieprojekteja kerennyt tekemään, mutta keisarijuna on saatu muutama uusi ilmoittautunut, niin se on aina eteenpäin. Niin, se on nyt kiva, että sinne alkaa olla kiintiö ihan mukavasti jo Kyllä. täyttymässä, että kyllä siinä on kohta tilanne, että ei varmaan enää tarvitse edes pitää niitä kohti niitä myynnissä niitä lippuja. Että Niin, vielä sinne mahtuu muutamia, että tarkoitus onkin, että se juna ei ole mikään tupaten täysi, vaan siellä on semmoinen kiva pienehkö porukka, että saa nauttia matkasta kunnolla. Niin varsinkin nyt, kun on se bilevaunu siellä, koska sittenhän siinä tuppaa käymään niin, että lähes kaikki matkustajat menee sinne bilevaunuun, niin sitten vaikka junan kapasiteetti olisi kuin iso, niin sitten jos lähes kaikki kyytiläiset on siellä bilevaunussa, niin onhan se vähän ahdasta menoa. Just näin. Että se on ihan kyllä, että... Henkilökuntakin tarvitsee jonkun oman rauhan, missä ne Niin saa tarvi, olla niin tarvi, niin tarvi. matkan aikana. Meitähän on varmaan, niin kuin, no, semmoisia vahvistuneita ei tietenkään ole kuin ehkä joku 5, 6, 7 ihmistä, mutta sitten ne, jotka todennäköisesti tulee, niin kasvattaa sitä kyllä varmaan semmoiseen vajaan 20 sitä porukkaa, että plus sitten siinä on vielä päälle sellaisia, joita ei ole edes kysytty, mutta jotka saattaa hyvinkin tulla sitten mukaan, että Kyllä. kivasti etenee kyllä toi projekti. Mites Nyman, mä oon sulle varmaan puhunutkin näistä tai lähetellyt kaikki videot näistä keisarijunista, mutta onko sulla Joo, kiinnostusta tulla aina messiin mulla sitten? on kiinnostusta, on kyse vaan siitä, miten kerkii, Niin, miten aivan. enni. Joo, Joo, ilman muuta bile... saataisiin toimittaja mukaan, niin se olisi mahtavaa. Just näin. Kääkiuoruja saataisiin oksalle. Niin. Shokkikuva TTVstä. Niin. Mikä se on se bilevaunu? Onko se joku TTV? Se Se on on just just se se. TTV, Joo. joo. Siellä on vähän diskopalloa sit ja vähän kajareita ja No niin. vähän baaritiskiä ja mitä kaikkea kivaa. Niin. No niin. Joo. Ja sitten se tähystyshytti, mistä näkee sinne katon päältä sinne radalle eteenpäin ja taaksepäin. Joo. Joo, ja varsinkin silloin, kun meillä oli ekaa kertaa tämä bilevaunu mukana, niin silloinhan käytännössä koko päivä satoi, jolloin se oli ihan huurussa se ikkuna. Ja oli vielä muutenkin kylmä ja hyinen syyskuu, niin nyt kun on kevät ja sitten jos ei sada, niin se on varmaan aika nätit maisemat sieltä. Mutta oliko se siis ikkuna vai oliko se äijät huurussa? No varmaan sekä, Varmaan että sekä mä että. veikkaan, että sitä ei. Kyllä. Joo, mutta nyt ei, Mutta tai nyt, no nyt on vaan sitten ne äijät, että nyt ei ole sitten ikkuna ehkä, toivottavasti. oliko sitten joku video jossakin siitä TTVn siitä ylä, siitä niin kuin se, siis jos, jonkun linkin mä näin, mutta sitten mä yritin klikata, niin mä en sitten nähnyt sitä niin kuin itse videota. mulla on se Keisarijuna ykkösen kooste YouTubessa, se niinku reissuvideo. Joo. Niin siellä on mun mielestä ainakin yksi klippi sieltä ylähytistä myös. Okei, täytyy Mutta katsoa. ei mitään semmoista kunnollista. Mä ajattelin, että nyt kun tulee tuo seuraava keisarina, niin sieltä voisi kuvata semmoisen niin kuin junan esittelyvideon, ihan missä olisi esitelty kaikki eri osastot Joo. ja tilat, niin se voisi olla kiva. Joo. Niin kuin ennen kuin se on täynnä porukkaa ja bileitä. Joo. Jep. Se voi olla, mikä päivä se oli? Se on Se on 9. helatorstaina. 9.–10. päivä, joo, toukokuuta, eli Okei. helatorstai ja sitten se seuraava perjantai. Joo. Niin käydään Talvivaarassa ja Lahnaslammella ja sitten Vuokaten kolmioraiteen jollain sivulla ja sitten mitäs muuta, no Vartius tietty, eli se pääkohde. Joo. Sitten taisi Niin. olla siinä teidän edellisessä podcastissa juttu Joo. siitä vartioksen keikasta nimenomaan.
Joo, kyllä me ollaan varmaan mainostettu sitä sielläkin. Joo. Joo, joo. Se on ihan kiva nyt, koska Vartiuksenhan ei ole ollut kaiketin mitään liikennettä nyt. Joo. Ypykkävaaraan on ollut ja Arolaan on ollut molempiin niin kuin rapujunia, mutta Vartiushan on kai ollut tauolla nyt. No, sodan alkamisesta asti vähintäänkin varmaan. Joo. Tuleekohan sinne jotain miehitystä sitten sinne? Se on toki kauko ohjattu vartius, mutta tuleekohan sinne niin kuin... Niin, en mä tiedä. Jos siellä on lunta, niin jonkunhan pitää käydä ainakin auraamassa se rata sitten, jos ei muuta. Joo. Mutta saa nähdä, onko lunta sitten enää silloin. Ei siellä Sitten jos... siihen aikaan enää lunta ole, mutta niin Niin. varmaan se pitää ehkä jollain ajaa joku tarkastus, jos se on ollut pitkään niin kuin vailla liikennettä. Niin... Mutta sitten jos sattuu, että lentää sitten bilevaunusta sieltä vartiuksessa pois, niin se pääsee polkupyörällä kätevästi sitten vekkiä. Siinä on kiva polkeminen sitten Siinä on tällaista. muutama polkupyörä siellä, taitaa olla se Joo. sattumasta syystä. No niin. Joo, tuossa Vartiuksen rata itse jäänyt silleen kokematta, että mä en ole käynyt missään muualla, kun kuvattiin tuolla Härmämäen seudulla jotain tavarajunia Jani Järviluodon ja Tommi Koskisen kanssa joskus 2018 syksyllä tai kesällä, niin. Mutta en ole missään muualla käynyt, en ole käynyt millään liikennepaikalla, enkä ole käynyt Vartiuksen asemalla enkä missään. Et se on ihan kiva kokea sekin rata. Mä en ole käynyt kuin siellä Hyrynsalmella vaan, ja se Härmänmäki se oli joo, niin siellähän oli semmoinen juttu aikanaan, että silloin kun se sähköistys valmistui, niin siinähän jäi ne pellettijunat siihen mäkeen, niin SR2, Niin niin joo, se sehän, taitaa olla just se sama mäki. joo. Joo, joo, Mä en joo. tiedä, miten se on ratkaistu sitten, että onko niissä nyt 2 tai 3 ollut, ei nykyään, mutta silloin kun ajettiin vielä ennen sotaa. No niissä on ollut kyllä mun mielestä 2 SR2 melkein aina. Joo. Joo. Mä en nyt tiedä, onko että kerettiinkö niitä ajaa jollain SR3 yhtään siinä loppuvaiheessa. Ei kun ajettiin niitä jo. Kerettiin, jonkun Ajettiin verran niitä jo. ajettiin. Sitä mä en muista, että oliko silloinkin 2, mutta silloinhan ei välttämättä ollut tarvetta edes olla 2. Joo. Mutta joo, mutta semmoinen. Se on kyllä ihan hieno rata. Se on semmoinen, että ihan keskellä korpea ja ei oikeastaan mitään, niin kuin, mitään erityisen kiinnostavaa, mutta ehkä se onkin sitten se just se suola. Mä en muista, oliko Resinan tasoristeyspalstalla joskus 30 vuotta sitten kysymys, että missä on pisin suomalainen osuus, niin kuin rataosuus, kahden liikenteen tai kahden vaihteen välillä. Siis, Niin. että kuinka paljon on kahden vaihteen välillä, montako kilometriä millä rataosalla, niin mä en muista, olisiko se ollut just siellä Joo. siellä Ypykkävaara jossakin siellä, vai oliko se Kolarilla. Se saattoi olla siellä. Okei, se voi hyvin olla, koska tuollahan ei ole niin kuin mitään niin kuin henkilöliikenteen liikennepaikkoja, eikä Joo. seisokkeita, eikä mitään muutakaan tuollaista. Että... Taikalla on suoraan rataa vaan keskellä metsää. Ja... Joo. Et se on vielä just sellaista, kun se on sitä Kainuuta, missä ei ole oikein maatalouttakaan ollut eikä mitään, niin se on niin kuin metsää pelkästään. Että... Ja suota. Metsää ja suota. Joo, On siellä totta. on siellä muutama niin kuin maantien silta, ja sitten tietysti noin pari liikennepaikkaa ja tälleen, mutta et ei siellä, niin kuin, siellä ei oikeasti kauheasti ole mitään. Et sen takia se on ehkä hienoin rata niin kuin tolle junasta käsin nähtynä. Et Joo. kun, jos sinne menee kuvaamaan jotain muuta junaa, niin ei siellä oikein ole. Ne on kaikki maisemat on vähän samannäköisiä siellä. Sehän tehtiin itse asiassa niin kuin Kostamuksen liikennettä varten alun perin se rata. Ja sitten tehtiin todella pitkään Kostamukset sinne Murmanskin radalle sitä rataa. No on varmaan nyt ollut valmis parikymmentä vuotta, mutta se oli semmoinen ikuisuusprojekti, mikä alkoi siis Neuvostoliiton aikaan ja vielä Niin, varmaan niin. Venäjän aikaa vasta valmistui. Niin, joo. Ja se Kostamus on yksi mielenkiintoisimpia projekteja, mitä on ollut, koska se koko kaupunkihan rakennettiin, niin kuin, tai osa siitä kaupungista rakennettiin niin, että siellä oli suomalaista työvoimaa, ja sitten se niin kuin systemaattisesti Kekkosen vähän niin kuin YYA-sopimuksen puitteissa tehtiin tämmöinen jäätävä projekti, että rakennetaan Suomesta Kainuun läpi johonkin Kostamuksen kaivoskaupunkiin rautatie. Ja Joo. sitten siellä oli suomalaiset työmiehet vissiin monta vuotta jopa asu siellä Kostamuksessa ja rakensi sitä kaupunkia. Joo, siis sehän näyttää suomalaiselta lähiöltä. Niin Mä en ole koskaan näyttää. käynyt, mutta siis se on suomalaisia. Sehän oli joku Finstroy tai tällainen firma, joka sitä rakensi Joo. silloin se Neuvostoliitto. Ja ne on siis suomalaisia elementtitaloja, mitä siellä on. Niin, juu. Ja sitten se on vielä nimenomaan just tosi hassu, koska se on ihan keskellä ei mitään. Että ainoa, minkä Joo. takia siellä on minkäännäköistä rakentamista tapahtunut, on ollut se niin kuin kaivos tai se. Joo. Vai että mikä, oliko siellä joku, niin joku kaivoshan siellä taitaa olla. Joo, kyllä, Niin, se joo. ei sen muuta. Tota, Niin, niin, että se on sehän just... olisi, niin, se olisi ollut jopa mahdollista joskus ehkä yrittää jotenkin mennä sitäkin rataa, mutta nyt sen voi unohtaa Niin, tässä niin, maailman no niin. Hei. tilanteessa. Mä voisin tähän kohtaan nippelitiedon kertoa sinne Kivijärvelle.
sinne Venäjän puolelle ajettiin DR16 silloin 90-luvulla hakeen puuta tai jotakin tällaista. Oho. Mun mielestä se oli puuta. Puujumi ajettiin siis suomalaisella veturella sinne puolelle. Okei, toi oli uutta tietoa. Toi oli kyllä aika mielenkiintoinen tieto. Joo. Okei, mistä käsin ne niin kuin hakeen? Meni matkalasta siis sinne, minne vartiukseen mennään ja siitä raja yli. En mä tiedä paljon Kivijärvelle on matkaa, pitäisi katsoa. Okei. Tiedätkö yhtään, mihin ne puut sit, niin kuin tuotiin sieltä? Siis mun mielestä oli tuontipuuta, niin kuin Suomesta katsoen tuontipuuta. Joo. Eli sieltä haettiin niin kuin niitä, suomalainen veturi haki, mä en tiedä, okay, oliko venäläisiä vaunuja vai ilmeisesti venäläisiä vaunuja. Joo. Mutta se ei kauheankaan ole kestänyt se. Niin joo, juu. No Kontiomäen lähistöllähän on aika paljon nykyäänkin vielä niin kuin toimivia raakapuulastauspaikkoja, että Joo. ehkä hassu, että on lähdetty sieltä sitä hakemaan, mutta tosi mielenkiintoinen kyllä tieto. Joo. Vähän tulee mieleen tuosta se, että silloin kun tämä Elisenvaara-Parikkala-rata oli niin kuin lakkautettu, niin sitten sinne jatkettiin kuitenkin sodan jälkeen liikenne niin, että vuoteen 58 asti vielä silläkin radalla oli niin kuin Suomen ja Venäjän välistä yhdysliikennettä, vaikka siinä on Imatra kuitenkin tosi lähellä ja muut. Et sekin oli aika mielenkiintoinen, että aika pitkään saatiin sitten jatkettua sitä Sehän tavaraliikennettä oli siellä. itse asiassa semmoinen juttu, että ne tuli Joensuusta ne junat, ja ne meni Wärtsilästä, Niiralasta yli, ja sitten Elisenvaaraan, ja sitten sieltä sitten Parikkalaan. Tai sitten se oli niin, että se oli Parikkalasta Elisenvaaraan, ja sitten Simpeleelle, jotenkin näin. Siis Ei kun sillä lailla, siis nimenomaan se joo. Parikkala-Elisenvaara-rata, niin kuin mikä on nyt jo purettu, Joo. niin sitä just nimenomaan käytettiin just vielä vuoteen 58 asti. Joo. Niin silleen, että se oli tavaraliikenteessä. Ja no, sitten siellä oli jotain johonkin tavaravaunien teleihin liittyneitä jotain hässäköitä, niin minkä takia se sitten lopetettiin, mutta sekin oli mielenkiintoinen juttu silleen. Nehän meni siis suomalaisille vetureilla ja siinä oli Venäjä tai Neuvostoliittolainen luotsi silloin. Ah, okei. Okay. Niin just. Kyllä, siis suomalaisilla höyryvetureilla. Joo, se on kyllä ollut melko. Se on kyllä ollut Oh. melkoista. Joo. Se on kyllä ollut aikamoinen keissi. No mitäs muuta? Mä olin ottanut tänne kauheat listat taas kaiken näköisiä uutisia. Nyt tietysti ehkä isoimpana, mitä nyt on tapahtunut tässä viikon sisällä, niin Fenniarail on tilannut Vectroneita 2 kappaletta Siemensiltä. Ja mitä mä käsitin noista nettikeskusteluista, niin ne olisi aika lailla identtisiä noiden VR-Vectronien kanssa. Et pitkälti melkeinpä ainoa ero on just joku ihan eri väriset maalaukset, mutta itse asiassa, jos tarkkoja ollaan, niin se on ainut. Okei, onko se ainut? Okei. Se on ainut. Se eli on, ne on se on oikeasti, ihan, ne, eli ne oikeasti identtisiä. ei se ei ole Okei. mitään. Niissä on muun muassa tonni 500 syöttö, mitä se Fenniar ei tarvitse yhtään mihinkään ainakaan toistaiseksi. Niin, Ja siinä niin. oli siis sellainen juttu, että kun Siemens ne myi ne veturit tai kun Fenniar ei tilasi, niin oli tämä Niin. backi niin kuin olemassa ja se litterakio SR3. Ja sen takia, että niissä on ihan samanlainen ohjaamo ja ihan täsmälleen samat kaikki muut, paitsi se pintamaali. Joo. Ja siinä on se myöskin, että sitten viranomaishyväksyntä, kun oli SR3, niin sillä ei tavallaan väliä sillä operaattorilla sitten. Niin, Se niin. oli. Niin, että ne hyödynsi noita kaikkia tavallaan jo tehtyjä hyväksyntiä ja sun Niin, muita. tai ne ostivat saman veturin, mikä VR on tilannut. Niin, niin. Joo, aivan. Joo. No, Että mutta siinä ihan samassa järkevää. vaiheessa, kun ne sieltä viimeisiin nettikaupasta Fenniareen tilasi, niin sitten ne vaan valitsi sen pintavärin siihen. Tämmöiset teippaukset. Niin, niin. Joo. Mä en tiedä, onko se sininen metallihohto sinistä vai mitä. Niin, aivan. Mutta Joo, se on no siis mutta ainoa ero. toi on ihan tervettä kilpailua, että oikeasti Fenniareilikin niin, kehittyy ja niin niiden kalustoa lisääntyy ja muutenkin ne saa koko ajan erilaisia uusia kuljetuksia haltuun, niin musta se on ihan kiva kehitys, kiva seurata sitä. No. Tätä mä Semmonen. oon laskenutkin, jos niillä on 6 dieseliä nyt Fenniarille ja sitten 1 sähkäri, Joo. niin 7 veturia on 2015 vuodesta, eli 8 vuotta. Se on niin kuin 1 veturi per vuosi. Ja Niin. VR:llä on 400 veturia, niin tätä tahtia se on VR:n koko 400 vuoden päästä. Niin. Joo. Joo. Toki VR:lle tulee myös samaan aikaan uusia vetureita. Et nythän VR:lle me käytiin bongaamassa, kun tuli taas yksi DR19. Tällä kertaahan tuli vaan 1 kerralla. Viimeksi niitä taisi tulla joulukuussa 2 kappaletta, niin nyt tuli yksi. Käytiin tuossa Lempäälässä kuljun entisen seisakkeen kohdalla bongaamassa siirto tuossa. Oliko se nyt aika lailla, taisi olla viikko sitten torstaina muistaakseni. Niin niitäkin nyt sitten Niitä saapuu. aika paljon. Oliko tässä listassa sitä numeroa? 4-5. Olikohan se täällä? On Niin. se tossa, joo. Joo, 2845, joo. Joo. Jep.
Mulla oli TikTokissa taas tullut kauheasti kommentteja, että VR nyt sitten tätä ympäristöystävällisyyttä aina korostaa, ja kuitenkin tulee uusia dieselvetureita vaan hihnalta. No, mutta se on vihreä. Niin, Se se on nyt vihreä, niin se vihreä. on tärkein. Joo. Sitten mulla oli täällä tämmöinen VR:n tiedote, kun VR:n kaukoliikenteessä tehtiin vuonna 2023 yli 15 miljoonaa matkaa, mikä on historiallinen kasvu 14% vuoteen 2022 verrattuna. Niin nyt tähän, mitä Nyman oli tuonne kommentoinutkin, niin tämä on aika mielenkiintoinen tilanne, koska matkustajamääräthän kasvaa, mutta sitten taas vastaavasti on ehkä vähän huomattavissa se, että kuitenkaan niin kuin VR:n kapasiteettia ei lisätä, ja sitten monesti esimerkiksi noissa taajamajunavuoroissakin on niin, että ne junat oikeasti aivan tupaten täynnä, kun niissä ei ole niitä paikkavarauksia. Et se on kyllä erikoinen tilanne. Mua tuossa vähän kiinnostuttaa toi, että kun se on tolleen mainittu, että työmatkoa, arkipäiville painottuvan työmatkailun kasvu, niin onko se nyt sitten, kun koronan jäljiltä on kuitenkin ollut etätyö, niin onko se nyt sitten noussut sitten taas jotenkin yllättäen, vai onko se vain, että se suhteellisesti on niinku kasvanut eniten, vai mitä tuossa niinku yritetään sanoa? Että kun... Katos, mitä siinä lukee itse asiassa, lue se koko virke. No mäpäs katson sen koko tämän tiedotteen täältä Lukee, suoraan. muutos johtui pääosin arkipäiville painottuvan työmatkailun sekä vapaa-ajan matkustuksen suosion kasvusta, niin sehän tarkoittaa suomeksi sitä, että se koko matkustajaliikenne kasvaa. Joo, mutta siis ei kai se nyt voisi se työmatkaliikenne kuitenkaan olla esimerkiksi sillä tasolla, kun se on ennen koronaa. Ei Tai varmaan tietenkään, niin ei kuin, että kyllähän. muutosta Jotenkin. varmaan on tullut, mutta Niin. jotenkin Niin se varmaan tuntuu. just ne Joo. painotukset on ehkä Niin. muuttunut, että minä päivinä Niin. sitä sitten tehdään, että... Joo. Niin. Mä Et nyt olisi... jos nyt olisi vielä yhtä paljon niin kuin toimistotyötä kuin ennen, niin sitten se olisi vielä korkeammalla varmaan kaiketi. Niin. Missäköhän se Ottaisin, tiedote nyt voisin oli? ottaa Visa kopin Mitä? tuosta äsken kommentista. Joo. Eli kun sä sanoit siitä, että taajamajunat on täynnä sen takia, että niihin ei myydä paikkoja. Että ne on tupatettu, että se ei johdu siitä. Vaan siinä taustalla se LVM ja VR välinen 9-vuotinen soppari. Mä oon sitä selvitellyt, mä oon sitä LVMstä tehnyt, niin taisin nyt tehnyt tietopyyntöjä. Koska mulla kun kiinnostaa se, mä olin Jyväskylän asemalla jouluaatoaattona ja tietysti siellä oli aika paljon porukkaa sitten menossa kohti Seinäjokea ja siellä oli kokonainen yksi DM12 Niin, yksikkö joo, niin. asemalla. Ja kuski sitten se kipun kuski siitä sitten huuteli matkustajille, että jotka on menossa suoraan Seinäjoelle, niin menkää tuohon korvikepussiin. Ja mä tein sitten niitä tietopyyntöjä silloin itse asiassa sattumalta jo ennen joulua kysyäkseni LVM:ltä, koska se on LVM-ostoliikennettä, että paljon se VR on joutunut maksamaan sanktioita LVM:lle Niin. siitä, että ne joko ei aja ollenkaan niitä kiskobusseja tai sitten ne korvaa ajaa yhdellä kiskobussilla ja ajaa sitten Niin korvikebusseja. ja niin, että ne on kaikki muutenkin hajalla ne Niin. kiskobussit, ettei niitä Niin voida se oli käyttää. sitten, se summa oli aika tarkkaan 0 euroa. Siis se oli ihan jollain parin tuhannen euron tarkkuudella 0 euroa. Että se on 33 miljoonaa tai jotakin 34 miljoonaa vuodessa se oppari, missä on toki kaikki ostoliikenne. Ne. Kyllä ne ei tarvitsisi sanktioita maksaa tästä ollenkaan, että miten ne hoitaa se LVM-ostoliikenteen. Verrattuna HSL:n ostoliikenteeseen, jonka VR voitti siis silloin, teki sen 10 vuoden soppari 20 voimaa vai milloin se oli. Niin siinähän oli pelkästään syksyllä 21, kun menen talouselämään tai ainakin noita juttuja silloin siihen liittyen, niin se oli jotakin 10 miljoonaa tai jotain muutaman kuukauden sanktiot, mitä ne joutui maksaa VR. Ja sitten niitä oli pakko petrata sitä, tietenkin sitä, koska se alkoi tulla VR:lle kalliiksi. Mutta Niin. se LVM-sopparis, kun ei ole sitä kunnon sanktioita, ja tämä soppari olisi 31-30 vuoden loppuun asti taitaa olla voimassa, niin se tulee olemaan tätä, niin kuin tuo ostoliikenteen palvelutaso HSL:n ulkopuolella. Siihen itse asiassa liittyy myöskin tämä mun seuraava kommentti, minkä mä olin siihen paperiin kirjoittanut. Niin. Eli minkä äsken mainitsitkin tuossa, että vaikka se niin kuin kaukoliikenteessä paukkuu, niin kaikki aikojen ennätykset, niin lisää kapasiteettia tai oikeastaan lisää junavuoroja ei tule. Sitä ei, eikä ne lippujen hinnatkaan laske. Ja siinä on se, että kun VR on tavallaan nyt niin kuin hyvin pullat uunissa, kun niillä on sekä HSL:n paperissa että LVM:n pahvissa nyt nimet alla, niin ei ole Niin. niin kuin, vaan niin kuin huolta huomisesta. Ja tiedetään, että tänne ei nyt tule mitään kaukoliikenteeseen, mitään kilpailuuhkaa henkilöliikenteessä ei ole. Niin siksi on niin kuin, se on parempi sitten vaikka tehdä jotain, sitten tytäryhtiö VR Fleetcare fiksailee vähän Oulussa, tai aika paljonkin tekee siinä Ne. urakoita ja näin Mut poispäin. mikä tässä on sitten taustalla, että minkä takia niin kun siinä LVL ja
LVM ja tota HSLn sopparissa, niin minkä takia niissä on sit niinku noin erilaiset ne No HSL:n sanktiohinnat? soppari oli kilpailutettu soppari. Siinä oli semmoinen juttu. Niin LVM:n just. soppari on suorahankinta soppari, mikä Niin tehtiin just. ehdoilla eikä ostajan ehdoilla. Ja Niin just. HSL:n soppari tehtiin ostajan ehdolla eikä myyjä. Siinä on se ero. Niin, eli tavallaan, että jos VR oikeasti saisi isompia sanktioita noista, niin ne olisi saman tien jo hommannut esimerkiksi lisää sitä taajamajuna kalustoa, koska Totta kai. nythän se kalusto on koko ajan, joko se on hajalla, tai sitten se on myöhässä, tai sitten se on ihan liian täynnä niin, että ei ole riittävästi Se niitä on juuri näin, kalustoyksiköitä koska käynnissä. niitä ehjiä yksiköitä ei ole. Et niitä oli siinä 16 kiskobussithan on kaksi palannut. Joo. Ja sitten niitä oli yksi päivä tässä tammikuun puolella, niin oli kaksi ehjää. Niin Niiden kaksi, niin, ne mä kaksi katsoin kanssa, että oli kappaletta. kaksi kappaletta, Niin joo. sitten mä LVM:ltä kysyin sitä, että onko tämä sitä, mitä te olette tilannut VR:t. Perustelu oli joku tällainen, että no, tämä on sitä, mitä se sopimus niin kuin antaa, niin kuin, että tämän parempaa ei olla, ei saatu siinä tilanteessa neuvoteltua VR:n kanssa, eli siis edellisen hallituksen aikana. Niin. Joo, ja sininen kalusto on sitten taas rumutettu, että Sepä. muutenhan se olisi täysin käyttökelpoista tuolla. Siksi lukee tässä, minkä mä kirjoitin tuohon paperiin, että näillä näkyvillä asetelma on tämä pitkälle ensi vuosikymmenelle asti. Tässä on ne syyt. Joo, Joo, toi siltä on. se vähän vaikuttaa nyt, joo. Joo, no mutta lähiliikenteeseen on onneksi tulossa kilpailuun, niin tilanne pikkuhiljaa siitä sitten avautuu. Kyllä. Että toi on, tolle varmasti löytyy Turun seudulta ja Tampereenkin seudulta kysyntää tuolle lähiliikenteelle. Ja Oulunkin seudulta on varmasti aika kovaa kysyntää, Ja veikkaisin. Rauma. Niin, ja Rauma. Ja sitten, Ja mitenkä he ehkä joku... muutamat muutkin alueet sitten. Joo. Kuopion Oliko... seutu varmasti ainakin ehkä yksi. Niin, olin just sanomassa, joo. Joo. Potentiaalihan tässä maassa, siis jos verrataan Ruotsiin samankokoisia kaupunkiseutuja, niin onhan Niin. joka paikassa siellä niin kuin rautatieliikennettä. Niin siellä liikennöidään yhtä paljon Ruotsissa paikallisjunia, mitä Suomessa tehdään selvityksiä, miten, että kannattaisiko liikennöidä Niin, sinne. joo, ja sitten ne selvitykset aina venyy monivuotisiksi, Niin, ja sitten ja voidaan tehdä sitten ne selvitys jämähtää. siitä, niin, siitä että, niin kuin, että miksi jotakin. Selvitetään edellisen selvityksen. Selvitetään, että miksi selvitys on jämähtänyt. Juuri Niin, näin, joo. kyllä. Miten se muuten meni se niiden vanhojen VR-vaunujen, oliko se nyt niitä Eilejä vai EX-iä, vai niin kun ne tuli, eikö ne ollut menossa myyntiin tuossa? Niin... No se on itse asiassa, sen mä laitoin tuonne kakkossivulle tässä rujusta, tai mulla on tulostettu tämä kuponki, niin se on tuossa. Joo. Tuolta voidaan sitten tuosta. Joo. Jep. Mitäköhän muuta tässä oli nyt mielenkiintoista? Yksi, minkä mä bongasin niin tuolta Kuusisen sivustolta oli tämä, tai muutamakin juttu, mutta toi Poiksillan raakapuulastausalue on taas otettu käyttöön. Se on ollut mun mielestä useamman vuoden, ainakin 2 vuotta niin käyttämättä, niin se on ihan hauska. Se on siis se on ollut noissa Väyläviraston tai noissa muissa raporteissa aina silleen, että se on niinku käytettävissä oleva kuormauspaikka, mutta ei käytetty. Että sitä 2022 vuonna sitä ei esimerkiksi käytetty ollenkaan, mutta nyt se menee siis silleen, että Kiteen puut viedään jatkossa pohjoiseen, eli niinku Uimaharjulle, ja sitten Imatran seudun puut nyt haetaan jatkossa Poiksillasta. Ja siellä oli kommentoitu, että ne sitten hoidetaan dieselillä myöskin ne vaihtotyöt, niin se on kans ihan kiva. Tuonne Karjalan radalle ihan kivaa vaihtelua, että on jotain tuommoista dieselvaihtotyötä sitten tiedossa. Mitenköhän muuten, sä olit laittanut tuohon, että DV12, ehkä tai SR3 oli tietysti, mutta mitenköhän DR14 sitten, onko se tuolla suunnalla jo niin kuin normiliikenteessä? Ai DR14. Ei, mitä mä nyt sekoilen, DR19 tietysti. No mä en tiedä, DR19 ei kai siellä seudulla ole vielä. Että mä en nyt tiedä, missä kaikkialla niitä on. Kolarin radalla niitä on liikenteessä ja onko niitä Joensuussa, mutta mä en ole ihan varma, että onko tuolla niinku... No Kiteenhän nyt on aika lailla Joensuussa. Niin, mutta että se taas tosiaan kato, haetaan sitten tuolta Poiksilasta, ne haetaan sitten niinku Imatralta käsin tavallaan, että mä en tiedä, onko siellä. Joo. Tehdäänkö sitä koskaan nykyään sellaista niiden kurotusvaunujen kanssa, noita vaihtotöitä tuollaisissa, missä on sähköistys pois? Tehdään joo, mutta Poiksillassa sinne ei mahu säilyttää, kun nehän yleensä kato säilyttää niitä ylimääräisiä vaunuja siellä, niin Poiksilta niitä ei mahu säilyttää. Et tietenkin yksi mahdollisuus on, että sieltä tulee joku SR1 ja ottaa ne tuonne mukanaan ne niin kuin ulotusvaunut, mutta se ehkä Joo. kuulostaa vähän monimutkaiselta. Joo, niinpä.
Joo, mutta se on ihan hauska. Joskus mä olin Poiksilas kuvaamassa jotain. Fenniareil teki siellä joskus jotain raakapuuvaunuvaihtotöitä joskus keskellä yötä, olisiko ollut 2018. Mutta mä veikkaan, että sekin on sitten loppunut, koska sitä ei nyt muutamaa vuoteen ole sitäkään ollut. Jos mä nyt muistan oikein. Me oltiin joskus Tommi-bussilla siellä liikenteessä. Niin. Poiksilas. Mun pitää myöntää nyt semmoinen juttu, että tästä nyt varmaan lähtee lisenssi, mutta kun tämä onneksi ei mene nauhalle, niin ei tarvitse Niin, kenellekään. Eikä täällä olla niin tarkkoja, koska multakin olisi lähtenyt Poiksilta, lisenssiä katsotaan vaikka. missä kohtaa, se on niin kuin... Poiksilta, niin se on... Se on Kesälahden ja... Kesälahden ja sitten niin kuin Parikkalan välissä. Niin. Joo. Joo. No sitten varmaan kartalla jotenkin. Joo, siis se on semmoinen aika mitään sanomaton liikennepaikka, että Joo. ei siellä mitään, niin kuin, mitään oikeastaan rakennuksia ole, eikä mitään kummempaa. Että aika semmoinen pikkunen raakapullastaus. By the way, tuossa vasemmassa yläkulmassa lukee, että time left. Niin lukee, joo. Se on nyt vähän hassu. Mä en tiedä, näissä on vissiin joku rajoitus näissä, että kuinka pitkään saa pitää ilmasta. Mutta sitten vaan lyödään uusi samanlainen käynti kuin toi tuosta Okei. loppuun. Kai se niin hoito. Tehdään Yes. vaan uusi kokous siihen tilalle sitten. Kyllä. Antaa meidän emänä ja sitten meidän koira antaa olla tuolla ulkona niin pitkään, kun meidän riittää puhetta. Yritetään nyt joskus 10 aikaa päästää ne takaisin sen. Ei siellä ole paljon silloin pakkasta. Ei siellä. Kyllä ne pärjää. Joo, no nyt tämän viikon nämä uutiset keskittyy oikeastaan siihen, että uusia vetureita on tullut, että VR:lle tuli uusia vektroneita, sitten tuli se DR19, sitten Fenniarail tilasi niitä uusia vektroneita, ja olikohan joku muukin vielä. Että on nyt ollut semmoista. Niin joo, ja Katsotaan sitten muuten samaan aikaan täällä oli... piruuttaen. Siinä oli yksi DR, siis yksi DR19 tuli maahan, eikö niin? Sitten Joo. Fenniarail tilasi 2 Vectronia. Ja Kyllä. oliko, tuliko SR3 ja VR SR3? VR tuli myös 2 tämän viikon tiistaina muistaakseni. Vectroneita. Joo, niitä tuli 2 mun mielestä vektroneita Okei. Ilmalaan. Mun mielestä toi Vornan oli käynyt ehkä muistaakseni kuvaamassa ne. Tai joku oli Okei. kuvannut ne. No silleen karkeasti niin kuin vartti 100 miljoonan ostoskassi tullut vetureita Suomeen tällä viikolla. Niin, Jos kyllä. 5 miljoonaa laskee noin niin kuin pyöreästi. Joo, se on ihan, se on positiivista. No. Rauta teillä pyhisee nyt vaihteeksi ihan mukavasti, että on silleen niin kuin aika paljon kaikki uusi tuuli puhaltaa, että Joo. jossain kohti se meininki oli vähän sitä, että junia väheni ja junia siirtyi vaan maanteille ja henkilöjuniakin meinattiin rataosiin lakkauttaa ja kalustoa pistettiin romukseen sen kun ehtii. Ja nyt tuntuu, että on vähän ehkä kääntynyt, että tuntuu, että tavaraliikenteessäkin vilkastuu ehkä jotenkin. Tai mulla Joo, on ainakin semmoinen fiilis. Kyllä. Se oli se vanha juna-ajan loppumisen jälkeen siihen jonkin 2010 ja näitä tienoita, niin silloin tuntui jotenkin, että aika niin kuin huonoa tai semmoista ankeeta on. Ja sen Mutta jälkeenkin tosiaan. vielä noiden sinisten vaunojen romutuksen osalta, että Joo. Siinä on tavallaan niitäkin, ollut ihan sanoma. että niitäkin kerettiin aika paljon pistää pataa, just varmaan 150 kappaletta, ennen kuin sille pistettiin stoppi. Tuossa on varmaan yksi, mikä on, aina täytyy muistaa se, että VR:hän tekee niin kuin, näähän ei ole siis VR:n syitä, siis suomalainen rautatiepolitiikka tietenkään, vaan se on, sanoin tuossa aluksi, että se on niin kuin seuraus enemmänkin syistä, rautatiepolitiikan syistä. Ja se, että silloin 2000, just 2010-luvun alussa ja näin, niin kun siinä oli esimerkiksi henkilöliikenteen puolella ostoliikennesoppari, niin sitä on aina jatkettu silleen vähän pienissä paloissa. Aina vuosi kerrallaan. Ja sitten se on ollut vähän, se on semmoinen jäänne ollut vähän sieltä valtionrautatiet liikelaitoksen ajalta ja sieltä rautatiehallituksen ajalta semmoinen pakkopulla VR:lle, että siinä ei ole selkeitä säveliä ollut. Ja sitten toi, se on muutenkin sitten, omistaja ei oikein tiedä, mitä se haluaa tehdä, kun silloin tavallaan sillä VR:llä 2 omistajaa, eli LVM tietysti liikenteen tilaajana, ja sitten taas sillä valtion toisella tavallaan niin kuin toinen tasku on sitten se, missä on VR:n tase, eli se valtioneuvoston kanslia omistaja ohjaus.
Ja se omistajaohjaus ei oikein tiedä, mitä haluaisi tehdä, ja LVM:llä ei ole, se on aina 4 vuoden sykleissä menee se LVM-tahtotila tietysti, koska on se, se on poliittinen päätös tietysti se, miten se ostoliikenne menee. Joo. Ja toi kaluston romutus on semmoinen juttu, että kun se omistaja, eli se VNK, valtioneuvoston kanslia ja omistajaohjaus, ei tiedä tuon taivaallista niin kuin mistään niin kuin rautateistä tai junakalustosta, että kun se kalusto on kuitenkin tämmöinen strateginen kontrollipiste, niin kuin sanotaan. Niin. Että jos ei ole kalustoa, niin vähän vaikea operoida. Niin se on sitten sen takia muun muassa niitä sinisiä on mennyt. Ja ennen kaikkea sitten ne on erikoista, että yksi kerroksi IC-vaunuja on mennyt pataan niin koko fliitti oikeastaan, voi sanoa. Niin, kyllä. Joo. Että ne on kuitenkin 88-92 valmistunut, niin ne on nyt sitten romurautaan. Joo, kyllä. Joo. Tota joo, sitten sä olit laittanut tuonne uutisen tästä, että VR myös myy nytten liikennekelpoisia dieselvetureita, niin palataan siihen pienen tauon jälkeen. Yes. Mainoskatka. No niin. Joo, eli tämä oli tämmöinen tiedote, minkä sä olit lisännyt tänne, että VR myy liikennekelpoisia dieselvetureita. Huutokauppa voi ilmoittautua tammikuussa 2024. Yrityksille ja yhdistyksille suunnattuun suljettuun huutokauppaan on etukäteisilmoittautuminen. Niin kerkesit sä lukea tuota tarkemmin, että mitä vetureita siellä oli niin kuin myynnissä sit, ja kuinka paljon? DR16 ja DD12, katsotaan toi. Okei. Okay. Siinä oli tota, missä mä laitan. Eli tässä on, myyntiin tulee 2 DR16 ja 3 DD12 veturia. Pystynköhän mä jakamaan tämän sivun? Pystyn varmaan. Joo, siinä on tota, semmoinen kuin share screen. Siinä alhaalla keskellä. Tuolla alhaalla. Noin. Ai tää on tota, mitäs tää? Toivottavasti mun ei tarvi katsoa summiksi. Pitää. Mä hyppään vekeen, mä hyppään takaisin. Menee ihan sekunti. Joo. Joo, se olisi kyllä hienoa, jos keisarijunassakin olisi jatkossa joku oma veturi, mikä olisi ostettu käyttöön. Niin, toihan voi vielä toteutua, että kato, jos joku yhdistys ostaa sen, niin sit voi tilata niiltä DR16 ja yksi sinivaunu. Vetovoimaa riittää. Ilmoittaa vaan porhalle, että hei, me haluttaisiin, että ostatte nyt tuommoisen DR16, niin me osallistutaan. Joo, joo, kyllä. Mitäköhän tuommoisesta niin kuin kannattaisi tarjota? Jos menisi. En tiedä. En ole käynyt veturikaupoilla kauheasti. Ne vaunuthan ei maksanut edes loppujen lopuksi kauhean ei, paljon. Ei, ei. Ihan mielenkiintoinen juttu. Joo. No niin, yes. Sorry. Yes. No niin, nyt mä voin jakaa ton screenin. Mulla ei ollut tosiaan palannut. En ollut näköjään Zoomilla jakanut aikaisemmin. Okei. Okay. No niin. Katsotaanpas. Eli tuosta. Tuosta noin näkyykö nyt? Joo, nyt näkyy. No niin. Eli tämä on 22. joulukuuta ollut tämä tiedote. Ja marraskuussa tuli siis ensimmäinen. Ja nythän VR joutuu noudattaa hallitusohjelmaa, kun siinä on määritetty niin, että kalustoa ei saa romuttaa. Että se on ihan viimeinen keino. En nyt jaksa sitä hallitusohjelmaa. Eli Suomen hallituksen ohjelmaa, ei siis VR:n hallituksen ohjelmaa. Jos se olisi VR:n hallituksen ohjelma, niin se olisi ehkä vähän erilainen. Mutta täällä kysyt noista, paljon niitä tulee, niin 2 DR16 ja 3 DD12. Joo.
Mulla on esittää tästä oma mielipide. Mm. Mutta, mikä se on? Ai se mun mielipide. Niin. Se on semmoinen se mielipide, että nythän tässä on asianlaita sillä lailla, että nythän tämä yhtiö niin kuin, on tässä laatinut hirveästi tiedotteita pitkin viime syksyä siitä, että kuinka he noudattaa säntillisesti hallitusohjelmaa ja laittaa kalustoa myyntiin, eikä sitä romuta ja näin poispäin. Ja nyt siis niin kuin äsken tuossa edellisessä osiossa sanoin, että siinä on joku 400 veturia karkeasti, paristaa sähköriä ja paristaa dieselveturia siihen kylkeen, niin se on mun laskujen mukaan 400. Mm. Ja jos ne nyt myy sieltä kaksi DR16 ja kolme DV12, niin se on silleen karkeasti prosentti. Mm. Niin se ei oikeastaan hetkauta tätä mihinkään suuntaan tätä. Tuolla länsimaissa on kuitenkin tehty niin kuin kalustoyhtiötä jälkimarkkinoilta varten, eikä tällaista ihmissilppua laiteta. Tämä nyt, mä en tiedä, että no tästä jos ottaisiin niin yhden veturin pois, niin se olisi silleen nippanappa noudattaisi niin kuin hallitusohjelmaa. Niin. Nyt tässähän voi VR tietysti muotoilla asian näin, että ne niin kuin tuplasti noudattaa sitä hallitusohjelmaa, kun ne oikein kaksi kappaletta noita vetureita. Mm. Tällähän ei ole siis mitään tekemistä oikein niin kuin kilpailun edistämisen kanssa. Tämä on tämmöistä kuriositeettia nyt vaan, että tämä nyt saadaan näyttää siltä, että mennään niin kuin poliittinen päätöksenteko on niin kuin haluaa. Mutta tuossa voisi olla vaikka 12 tai vaikka 30 DV12, niin siinä olisi jotain tolkkua. Niin, varsinkin kun me ollaan nähty se, että kuinka paljon niitä tai vetureita on nyt jo riisuttuna varaosiksi ja purettuna ja hylättynä Pieksämäellä. Ja, että se tilanne on kyllä ihan varmasti se, että niitä käyttämättömiä vetureita on, mitkä ihan hyvin voisi laittaa myyntiin. Mm. Niin onkin. Niin kuin, että totta kai ne saattaa vaatia pientä kunnostusta, jos ne on jossain seissyt, mutta että ei ne myytikuntoiset veturit, niin ei ne rajoitu noihin viiteen kyllä. Ei tietenkään. Toinen juttu oli nämä vaunut. Näkyykö tämä tuolla teille? Joo. Joo. No niin. Eli tämä oli ihan sama STT-yhden, mutta näköjään oli tämän. Eli ihan sama, siis VR:n tiedot, että toinen nyt sattu ole VR:n nettisivuilta avattu ja täytyy STT-sivuilta. Mm, kyllä. Tässä on sitten, tämä oli 20, tämä oli ennen joulua, tämä siis tarkennettu, että marraskuussahan ne antoi sen ensimmäisen ilmoituksen näistä. Ja sitten tämä oli sille ihan hyvä uutinen, tämä ennen vuodenvaihdetta, eli 28. joulukuuta tuo matkustajaliikenteen vaunut. Niin tässä on niinku ihan hyvä fliitti nyt näitä, tai siis tämmöinen niinku setti, 29, yksi kerrosvaunu ja 22, siis 29, yksi IC-vaunuja, yksikerroksisia IC-vaunuja. Ja. 22 plootua, eli 51 vaunua yhteensä. Ja. Niin se on ihan jees, kyllä. Se on niin kuin näistä kahdesta uudisesta, niin tämä on hyvä juttu. Ja. Vielä on tosiaan se, että kun DVD-lähän ei voi näitä vaunuja vetää, kun ei niihin saa sinisiä tietysti voi, mutta IC-vaunuja ei voi, kun ne vaatii tonne 500 syötön. Niin. Et sitten ne kaksi DR16, josta toinen pitäisi olla niin kuin varalla, niin kuin huoltovaralla, niin siinähän sitten kiskotaan. Mm. Joo. Joo, no mutta toi on tavallaan ihan hyväkin, että sentään jotain tulee myyntiin, koska jos ei noita hallitusohjelman kirjauksia olisi, niin varmasti ei tulisi mitään myyntiin, niin kuin on nyt huomattu aikoinaan, että se on just et sentään jotain, että varmasti joku saa noistakin sitten ihan käyttökelpoisia vaunuja. Nythän mun mielestä, onko ollut sitten tuon uutisen jälkeen, kun on jopa noin joku museorautateiden yhdistys mun mielestä osti nimenomaan noita vaunuja. Okei, siis näitä IC-vaunuja. Niin, tai sinisiä, en muista. Mutta mun mielestä mä oon jossain ollut lukevena, että joku on niitä sitten jo ostanut. En onko noin nyt niinku oikeasti, oliko noin oikeasti sinisiä vai oliko se vaan teräsvaunuja, eli siis eilejä käytännössä? Ei, sitä mä en. Eilejä on 14 enää. Okei, okay. No sitten siinä täytyy ainakin. Mutta täällä oli tämä huutokauppa nyt siis, se on nyt niin kuin, onko tämä nyt viime viikolla sitten auennut, että se on niin kuin 15. Se on niin kuin tämän tammikuun loppupuoliskon. Niin, tämä tässä tikataan, mitkä täällä on. Tämä oli tämä marraskuun tiedote muistaakseni. Niin täällä on, tämä on suljettu huutokauppa. Eli joo. Ei nähdä edes varmaan lähtöhintoja. Tää. Ei, kato, tänne pitää tehdä tänne varmaan niin kuin tämmöinen hakemus. Niin, joo. Eli ei nähdä niin kuin oikeastaan mitään. Joo. Mitä tuossa kalustosta on. Mitäs Nyman tarjoaisit, jos lähtisit, tai huutaisit, jos lähtisit veturikaupoille? Onpa hyvä kysymys. Vaikea heittää kyllä mitään. On vaikea, siis tosi hyvä, mutta erittäin hyvä kysymys sen takia, että kun äsken tuli tuossa edellisellä puoliskolla puhetta tuosta DR19, että Vectroneita
niin tämän viikon tavallaan Suomeen tilattujen tai toimitettujen vetureiden arvo, niin se on yli 20 miljoonaa euroa siltä äkkiseltään laskien. Niin, että jos ajatellaan 4-5 milkkua per uusi kone, jos olisi DR16 sitten vaikka, mikä olisi kiinnostava, en osaa sanoa, siis sehän pitäisi olla joku romuraudan hinta, koska se kuitenkin vaatii remontin. Niin. Ja käyttöarvohan on tietysti paljon suurempi kuin mikä tasearvo. Joo, ja kyllä ne vaunut, mitä joskus aiemmin jotkut osteli, niin nehän oli ihan siis tosi halpoja, siis ihan muutamia niin sata. Siinä kauppakirjassa oli, mulla itse asiassa siitä semmoinen kauppakirjakopio tuossa noin, missä lukee, että ostajalle kun niitä myytiin, niin niitä lukee isolla, että VR, että se voi VR niin perua sen kaupan, jos niitä käytetään kaupallisia tarkoituksia, mitä vaan. Niin, aivan joo, siinä oli se ehto. Mites te veikkaatte, että nämä veturit, mitä nyt myydään, niin meneekö ne nyt sitten suoraan niin kuin kilpailijoille vai meneekö ne johonkin ihan museorautateiden yhdistyksille tai muuhun? Onko mitään arvauksia? No toikin on. Siis näähän ei ole museokamppeita, jos näillä vedetään joka päivä näillä vetureilla ihan oikeita junia, ihan kaupallisia junia, niin ne ei muutu. Että jos se Y-tunnus, joka nämä omistaa, niin se ei, niin kuin tavallaan se käyttötarkoitus, nämä ei muutu museovehteeksi siinä vaiheessa, jos niiden omistaja vaihtuu. Mutta niin, tämä on tehty tällä lailla, kun tämä on tehty, niin kuin mä tämän mielipiteeni tästä äsken kerroin, niin tällähän ohjataan tällä huutokaupalla nämä vehkeet muualle kuin kaupalliseen käyttöön. Tässä niin on muun muassa semmoisia juttuja kuin kunnossapitohomma, että eihän mistä näihin nyt saa 2DR16, niin kuitenkin tarvitsisi olla varatelee ja varagenuja ja jos vaikka mitä, niin saa käytännössä yhden koneen siitä käyttöön ja toinen jää varalle. Niin eihän tämä niin nyt kaupallisesti toimi. Tämä on niin kuin liian iso riski kaupallisille toimijoille. Niin, toki toi tiedotekin on tietysti muotoiltu just silleen, että tämä myynti edistäisi nyt kilpailua, mutta se on sitten aika erikoinen tilanne, että jos se kuitenkaan ei todelliset mahdollisuudet ei ole sellaiset, että kilpailijat, niin kuin kilpailijoiden olisi järkevä noita lähteä ostamaan. Että no jos toisaalta katsotaan ei nyt tiedä, tätä. Että mihinköhän nuo hinnatkin sitten tuossa tavallaan asettuu, että sekin on sitten ihan jännä kyllä nähdä. Että tämähän on kirjoitettu VR-pääkonttorissa tämä virke, minkä mä nyt tästä maalaan. Niin. Siinä on sekä kyydeltä tullut, että sitten on tietysti hammasta purre, koska tämä on niin kuin väkisin jouduttu kirjoittaa, että tämä noudattaa hallitusohjelmaa. Mutta tämmöistä ei ole ikinä ennen ollut tätä, ennen viime vuotta, siis ennen viime vuonna aloittamista Orpon hallitusta. Ja tämä on, jokainen nyt voi itse tästä tehdä oman tulkinnan. Kyllä. Miten tämä on. Jos tämä nyt haluttaisiin tänne oikeasti kilpailua tähän maahan, niin tuo kaikki VR-kalusto, ihan siis kaikki, mitä sen taseessa on tällä hetkellä, niin pitäisi pitää valtion kalustoyhtiöön ja sillä selvä. Ja sieltä VR pystyisi vuokraamaan niin kuin kaikki muut. Silleen ne on toiminut tuolla muissakin maissa. Ja ei tämmöistä ihme näpertelyä kahta veturiin tai kolmeen veturiin. Joo, ja kalustoyhtiö hyödyttäisi niin kuin ihan kaikkia toimijoita. Sehän hyödyttäisi näitä uusia lähiliikenneyhtiöitä ja tavaraliikenteen toimijoita, ja tietysti no, VR nyt voisi ihan yhtä hyvin käyttää sitä tietenkin kans hyödyksi, mutta se hyödyttäisi kaikki. Se hyödyttäisi muun muassa työntekijöitä, koska jos rautateiden kulkumuoto-osuus kasvaisi, niin tarvittaisiin lisää veturinkuljettajia. Kyllä. Siinä ei ole niin kuin häviäjiä yhtään. Joo, ja sitten samalla tietysti se, että kun kilpailu lisääntyy rautateillä ja tulee uusia yhtiöitä, niin sitten myöskin yrityksille saattaa tulla entistä kannattavammaksi niin kuin järjestää omat kuljetuksensa rautateitse eikä maanteitse. Että siinä voi olla tällaisiakin välillisiä vaikutuksia. Siinä on hirveästi. Totta kai kilpailu nyt on ihan sama, mikä toimiala on. On joitakin toimialoja, missä ehkä joku monopoli on jees, mutta se ei ole, niin kuin, ei se ole rautateiden operointi. Vesi- ja viemäriverkosto on luonnollisia monopoleita, joku kuparikaapeli, sähköverkko ja tällaiset, mutta on niin kuin, että rautateiden operointi nyt ei hirveästi poikkea niin kuin toimialaltaan mistään muustakaan logistiikasta, niin miksi pitää olla monopoli? Kyllä. Se on ehkä eri keskustelu, mutta nyt jos siis kerroin vaan taustaa nyt tähän, että miksi täällä on nyt myynnissä yhteensä 5 veturia. Joo, aivan. Joo, mutta kyllä mä ainakin arvelen, että jonnekin museoyhdistykselle saattaa joku jossain vaiheessa ilmestyä. Että
tai en yllättyisi ainakaan. Kyllä se sen verran kuitenkin on niin kuin ehkä kiinnostava asia. Niin, ja sitten kuitenkin yhdistykset on tähänkin asti hommannut tota VR-kalustoa, mitä nyt on tullut myyntiin, niin aika ahkerasti sitten kuitenkin, että Keitele museo on hommannut tota RK-vaunua ja Haapamäen museo veturiyhdistys on hommannut ties minkä näköistä kalustoa. Ja, et kyllä ne niin kuin melkeinpä kaikki, mikä on tullut myyntiin, niin on mennyt aika kuumille kiville niin kuin takavuosina. Toki ihan kauheastihan niitä ei ole tullut, että se on tietenkin ollut se syy. Mites noi RK-vaunut, eikö niitä on kuitenkin ihan monta kappaletta ollut ja mitä niille on niinku tapahtunut? Onko niitäkin romutettu kauheasti? Mä en nyt muista ulkoa, että onko niitäkin romutettu, mutta siis liikenteessä niitä nyt ei enää ole, että muuta kuin, museo, muuta kuin se Keitelle just, että Niin. Et todennäköisesti ne on joko hylätty jonnekin ja niin, että ne ei ole enää liikennöintikelpoisia tai sitten ne on suoraan vaan romutettu. Joo, ehkä niitä sitten kuitenkin vaan seisoo jossain, kun mä en muista nähneeni nyt äkkiseltään semmoista, että niitä olisi ollut menossa romuksi niin kuin kuvissa ainakaan, että niitä niin. Sinisiä meni hirveästi ja näin, mutta tota, ehkä ne on jossain ilmalassa lojuu tai jotain vastaavaa. Sinisiä meni, ja sitten siellä oli tietysti joukossahan meni niitä RKT-vaunuja esimerkiksi, mutta RKsta nyt en tiedä, että onko niitä mennyt. Näytän teille yhden siistin kuvan, jos mä löydän tästä. Mä tein itse asiassa tuohon, niin mä tuon noin screenshareen pois. Joo. Noin, hetki, niin. Stop share, eikö niin? Noin. Joo. Sitten mä vaihdan ton ihan pikku hetki. Mä osaan. Noin. Mä oon seppä tässä näin. Noin. Niin mäpä laitan täältä teille semmoisen ihan siistin kuvan, mitä ei ehkä ole nähty hirveästi aikaisemmin. Niin. Eli tämä liittyy tähän näin. Tuossa on ainakin yksi tuollainen kuva. En tiedä, näettekö? Joo. Näkyy. Niin, siinä on Tampereen asemalla tuommoinen DR16-vetoinen IIS. Joo. Tämä on 97 vuotta. Mattia, niin tuli paljon. Pitää miettiä, että miten tuota on hyvä. Sitten joku oli, että sinnehän näkyy vähän paremmin. Joo. Nyt jos näette, mitä tuossa... Joo, pätki vähän toi ääni, mä en sanoa ainakaan oikein mitään selvää. Näettekö, mitä lukee? Siis lukee pikajuna. Pikajuna jotain ja Jyväskylä. Joo. Niin ajettiin sen Suunnan emppapaikan 16 metusuva IC:llä. Ja tämä tuli tuosta mieleen, kun jompikumpi teistä sanoi, että jos näitä menisi museojuun, niin IC-vaunujahan on näitä kyseisiä, mitä tuon no, EXPT saattaa mennä myöskin myyntiin. Eli oikeastaan tämmöinen kombo, ja tuossa taustalla näkyy nyt, voisi lukea, että no IC-vaunut on nykyään vihreävalkoisia, mutta tämmöinen voisi ihan hyvin olla näkyvissä joskus uudestaan. Niin, joo. Oliko toi joku... Oliko se joku säännöllinen juna aikoinaan, mikä meni tuommoisella kalustolla? Suurilla remppaa. Mä en muista, oliko tämä yhtenä vai kahtena iltana tämä 99, tämä pikajuna, mikä aiemmin kalustolla heistä Jyväskylään. Ja sehän oli sähköistetty jo tämä rata. Tampereen Jyväskylän sähköistetty 4, ja tämä kuva on lokakuussa. Joo. Okei. Okay. Mikä toi on toi muuten toi keltainen raita? Eikö se meinaa sitä ykkösluokkaa? Joo, meinaa.
Joo, ja toi on nyt EXPT vai? Ei, joku toi on EX, eli nykyinen EXPT. Ah, niin, joo, niin aivan joo, totta. Okei. Okay. Joo, toi on aika mielenkiintoinen, harvinainen juttu toikin ollut, en ole nähnyt aiemmin. Joo. Noita tuommoisia yksikerroksisia IC-junia, niin niitä on ollut hauskaa kyllä katsoa, kun joskus vanha juna-aikaankin oli vielä niitä, tosiaan niin kuin mitkä oli kokonaan yksikerroksisia, mitkä vedettiin, oliko se SR2 vai ykkösellä jossain Vaasaradalla niitä, että nekin on ollut ihan harvinaisia. Vaasan radan on yksikerroksisia ollut, mutta joo, Vaasan Turun radalla just radalla. semmoisia kokonaan yksikerroksisia junia joskus 2000-luvun joskus alkuvuosina. Rantaradalla on ainakin. Joo, niin on, joo. Mäkin menin itse asiassa Rantaradalla yksi viimeisistä semmoisista yksikerroksisista. Mä en muista, oliko se kokonaan Intercity-vaunoilla vai oliko se osittain pikajunavaunoja, varmaan osittain pikajunavaunoja. Niin mä menin semmoiselle joskus 2000, ehkä 10, jotain tota luokkaa. Niin ja mä muistan, että siinäkin oli joku harvinainen juttu, että miksi mä sillä menin. Että varmaan just se, että kun se oli kokonaan yksi kerroksena, tai olisiko se ollut joku vika, mikä kulki niin kuin pikajunatunnuksella, tai joku tämmöinen se oli aikoinaan. Toisena oli vielä joskus 2014 oli vielä se, että meni siihen jonkun aikaa sitä vararunkoa liikkuun, missä oli niitä yksikerrosvaunuja tuossa rantaradalla. Joo, niin. Se voi olla, että se 2009 tai 10, niin mä veikkaan, että se voi olla sitten, että se on ollut vika niin kuin pikajuna, mikä on ollut pikajunatunnuksella, mikä on ollut, missä on ollut sinisiä vaunuja mukana. Että se voi olla tämmöinen. Ja moni ajattelee sitä, että jos on itse asiassa yksikerroksinen junarunko, on se sitten IC-vaunu tai pikajunavaunu, mutta se on itse asiassa kaikkein esteettömin junarunko, mikä on nykyisessä Suomessa. Niin, toi on itse asiassa ihan Sillä mielenkiintoinen. Kyllä, matka-aikana se on kaikkein esteettömin. Joo, Siinä pääsee koko joo. junarungon, vaikka se pyörätuoli menee, mutta ei pääse kaksikerroskalustus. Joo, tämä on itse asiassa, mulla on tullut tämä aina joskus mieleen, että se itse asiassa on tosiaan näin. Että siis sisällä joutuu kiipeilemään niin kuin portaita ja kaikkea. Kyllä. Jep, ja noi kaksikerrosvaunut, niin niissä on, osa niistä tuntuu vähän ehkä niin kuin ahtailta jotenkin, että ne, se, jotenkin se tilasuunnittelu on vähän jotenkin ehkä ontuu niissä, jos vertaa noihin sinisiin vaunuihin. Et tuntuu, että esimerkiksi se ERD-vaunu alakerta, niin se on aika omituinen, kun siinä on portaat vielä keskellä kaikkea, ja sit se on jotenkin semmoinen niin kuin ahtaan tuntunen vaan, en tiedä miksi. Ei ole onnistunut se tilasuunnittelu jotenkin välttämättä niissä. Se täytyy kyllä myöntää. Pöytäryhmittely on jotenkin sellainen, että se täyttyy aika nopeasti niin kuin muutamasta ihmisestä. Että niin on. Tuntuu, että... Niin on, ja sitten semmoisia selkänojia ja muita tosi paljon, että niin kuin tiellä jotenkin, että ei, että semmoiset vähän niin kuin selkänojat ja muut kaiteet ja muut vie niin kuin sitä tilaa siitä, mihin saatais rakennettua ihan jo eri, vähän jotenkin eri tyylillä ne pöydät sinne järjesteltyä. Niin. Sitä olin sanomassa tuossa äsken, että Veera, eduksi täytyy sanoa se, että kyllähän tämä, niin kuin, että jos jotain monopolista hyötyy, niin onhan Suomessa todella hyvä matkustajakalusto. Siis ihan viimeisen päälle on kyllä. Sitten ei varmaan kukaan voi kiistää. Niin, modernista tietysti joo, ja niin kuin kaiken näköistä palvelua löytyy vaikka mitä. Se on ihan totta. No en mä sitä palvelusta tiedä, en mä sitä nyt. No mutta sellaisia, kun, tiiäks, en mä, niin kuin, no, miten mä sanoisin, niin kuin ominaisuuksia. Että on, tiiäks, niin. On pistorasiaa ja on avattavia pöytiä ja on vastakkaisia paikkoja ja on hyttejä ja on pyöriviä penkkejä jopa ja ties mitä. Mutta se on kyllä, koominaisuudet on kyllä, kyllä Transtechin osa. Kyllä. Kyllä. Ne on hyvä. Ne on miellyttävää kalusta. Juu. No niin, meillä on tässä vielä hetki aikaa, onkohan jotain, mitäköhän me vielä tässä käsiteltäisiin. Onko täällä jotain erityisempiä uutisia, mitä voisi nyt nostaa esille? No semmoiset... Ei toi konttiuna, mikä olit laittanut muuten. Niin, joo, konttiunasta, juu. Niin.
Milloin niitä on Nyman kulkenut tuollaisia konttijunia viimeksi? Muistaaksä Mä ulkoa? olisin kysynyt sulta melkein tämän, koska tämä on mulle uusi. Mä jostakin luin, että Raahasta tosiaan Vuosaareen ajetaan konttijuna. Siis tokihan näitä on niin kuin yhdistettyjä kuljetuksia ollut silleen, että niitä ajettiin Pasilasta pitkään niin kuin Ouluun ja Rovaniemelle. Ja, no, niitä välejä ainakin ajettiin. Se oli 10.53, oli joku rekka. Sitä sanottiin Joo. siis banaanijunaksi. Siis banaani oli sen lempinimi kuulopuhelin mukaan aikana. Sillä vietiin elintarvikkeita pohjoisen kautta, vaan banaanita siinä junassa. Ja se kiitotavara, joka 10.53 oli saanut siitä, tai 10.50 lempinimellä, että se oli ihan banaani. Ja Okei. tämähän meni siis katkolle nämä yhdistetyt, tai se oikeastaan kontti, mutta on yhdistetyt kuljetukset Pohjanmaan perusparannuksen myötä. Ja ne loppuivat, ja VR on nyt ilmeisesti aloittanut konttijunat. Nämähän ei ole siis samoja tietenkään kuin rekkajunat, mutta ilmeisesti on panostanut nyt näihin konttijuniin. Ja Raahesta Vuosaan, toi on ihan mielenkiintoinen reitti. En tiedä, minkä firman kontteja siellä menee. Joo, ne oli ihan jotain merikontteja, en tiedä mitä ne sitten oli, että mutta toi on säännöllinen juna, kulkee perjantaina, ja jos nyt oikein käsitin, niin se on jotenkin niin kuin, että aiemmin siinä perjantaina on kaiketi kulkenut se Hämeenlinnan toi rautakelajuna, että se on kaiken jotenkin sitten, ehkä se on siirtynyt johonkin eri päivälle tai Ai joo, tuossa jotain, mutta 56 numero, joo. Joo, mutta toi on ihan säännöllisen liikenteen listoista, joka perjantaille merkattu juna. Et se on ihan Joo. kiinnostavaa kyllä kieltämättä. Hei, tämähän on tämmöinen rahtipuolen asiakkaalle sama, mikä oli VR 201 ja 202 IC. Kerran viikossa lauantaisin Kouvola Tampere suora IC-juna. Joo. Sitten, jos ei ole kerran matkustajia, niin Tampere Kouvola matkustaja, kun halusi mennä suoralla junalla, niin meni Tampereelta. Meni jo viikon päästä taas. Joo, okei. Okay. No niin. Joo, ja sitten tuommoinen itse asiassa kans toinen uutinen, mikä oli nyt jännä, että kun Suomessahan vapautuu tämä tavaraliikenne ja avoin data niin kuin kehittyy ja näin, niin sitten taas kaveri on Ruotsissa just ja se laittoi, että siellä on nyt tullut tämmöinen muutos, että Ruotsissa tavarajunien tiedot on muuten nykyisin piilotettu avoimesta datasta kokonaan turvallisuussyistä. Ja mä kysyin sitten, että onko sieltä piilotettu, niin kun aiemminhan Ruotsissa on kaiketin jossain kohti ollut ne veturitiedot näkyvissä tavarajunienkin osalta, että onko sieltä piilotettu vain ne veturitiedot, vai onko ne koko junat piilotettu, niin kuin aikataulut piilotettu näkyvistä, niin se sanoi, että koko aikataulut, että ainoastaan matkustajajunat näkyy livessä, että tietty graafisia aikatauluja voisi metsästää, mutta niistä ei ota mitään selvää, kun on niin vilkkaasti liikennöity, ettei näe muuta kuin siksakkia graafisissa. Niin toi on kans ihan, se nyt johtuu tästä Euroopan muuttuneesta turvallisuustilanteesta todennäköisesti toi muutos. En mä keksi mitään muitakaan syitä tuossa olisi. Vai oliko se vaan liitty näihin firmojen, että ne on firmojen sisäisiä asioita tavallaan. Että ei, niin kuin tämä vähän ei. Niin kuin VRkin oli nihkeä silloin joskus. Että, tota niin. Mut se, että miten se yhtäkkiä muuttuu niin kuin nyt tälleen, että niin, no se tavallaan syyt siihen, että miksi yritykset haluaa piilottaa ne tiedot, niin se voi olla, että se liittyy jotenkin tähän NATO-tilanteeseen ja Venäjä-tilanteeseen ja muuhun. Tai en mä tiedä, onko tämä vaan niin, spekulointi. En tiedä, mulla oli vaan sellainen, että olisiko se ollut näin, että ne on tullut ja sitten ne ei ole ollut tyytyväisiä, niin sit sitä on nyt päästy sitten vuosien saatossa asiaa käsitelty ja sitten sit on No pitänyt sekin voi tietysti olla tultu hyvin. Takaisin tähän. En tiedä, tämä on vaan mun arvailu. Nythän me saatiin eilen illalla just tieto siitä, että Ruotsi on hyväksytty, tai niin kuin, että Turkki on hyväksynyt Ruotsin niin kuin NATO-hakemuksen. Että se nyt liittyy myös aiheeseen aika kaukaisesti, mutta liittyy vähän kuitenkin. Avoimesta taas tuli semmoinen mieleen, että jossain kohtaahan VR testi rahtiunissa olevia, tai itse asiassa vetokaluston, kaikkien oman vetokalustonsa, niin kuin, ettei näy avoimessa datassa. Se, että nythän se näkyy siis tietysti, niin kuin se on junakalusto Oy, flirttien numerothan näkyy avoimessa datassa, Joo. Mutta VR-kalusto ei. Mutta sitten mä kerron yhden pienen pointin, joskus muistan tehtiin VR-liiksiin uutinen joskus 2012 vuonna. VR:n sisältä ei päässyt vaunut.org. Oho, ei kuulemma liittynyt millään tavalla työtehtäviin, se vaunut.org ei sivulle pääse. Joo, joo, mä muistan tämän. Mulla tuli tällainen, vai meillä on tuosta datasta nyt, että kun sehän tuli 2015 se virallisesti avoin data niin nähtäville ja näin, niin sitä sit mä huomasin joskus
sen jälkeen, että sieltä VR-jukusta, eli sieltä silloisesta kulkutietopalvelusta, niin sieltä hän näki sittenkin avaimena tämän jälkeen, kun laittoi sinne vain tavarajunan numeron, jos tiesi sen numeron, niin sieltä näkyy se aikataulu. Niin se on varmastikin se toiminnallisuus ollut olemassa myös silloin ennen kuin se avoin data tuli. Eli sehän oli semmoinen niin kuin tavallaan, että jos sä vaan tiedät, että sä voit tuonne syöttää numeron, se oli tarkoitettu niin kuin matkustajien junien niin kuin seurantaa, mutta jos sä tiesit laita 4036 sinne, niin siellä näkyy se aikataulu. Joo. Niin kuin VR siis niin kuin omalta sivulta. Joo. No on kyllä ihan mielenkiintoisia ollut. Kyllä. Joo. Nyman on vaihtanut. Vaihdoin. Tässä on nimittäin semmoinen jekku, että sikotkaus, mitä tuossa SR2 kyljessä lukee. Miten se kannattaa mennä? 230 kmh. Joo, niin se alkupäin vehkeessä mittaan luki noin. Joo, mä muistan ton. Toi on niinku hämärästi tutun näköinen teksti, että jos olisi pitänyt sanoa, että mikä tässä on ero nykypäivän SR2, niin en olisi kyllä pystynyt sanoa, mutta nyt kun näkee tuon kuvan ja hoksaa, niin tosiaan toi näyttää kyllä tutulta. Tätä 210 kilometriä tunnissa. Oli semmoinen villi huhu, mitä mäkin uskoin joskus, että ei saanut olla markkinointimielessä yli, koska pendolino oli 220 kilometriä tunnissa, niin ei saanut olla se. Mutta sehän kumottiin sitten, että se ei johtunut siitä, vaan se johtui ihan yksinkertaisesti siitä, että veturin, olikohan jarruominaisuudet tai joku kulkuominaisuudet, joku semmoinen. Joka tapaus, niin pendolino, kun on 220 kilometriä tunnissa, niin 10% ihan koja, jos lasketaan niin kuin että se on 243, taitaa olla Suomen rautateiden nopeusennätys, mitä on ajettu, eli karkeasti 242 olisi 10% yli, mutta että tuollahan sitten on ajaa SR2 sitten 253 kilsaa tunnissa koeajoissa, jos se ei tehdä eteen paikkaansa. Niin. Joo, just näin. Eli 210 on se rakenteellinen. Joo. Se on jännä muuten, että Fenja Railin SR3, kun se on sama veturi, niin sen SN on 200 kilometriä tunnissa, niin aika näyttää, milloin tulee todellisia kiitotavarajumia. Niin, aivan. Toikin aika vanha kuva, kun siinä on vielä punaista niin paljon. Ja vanha VR-logo SR1 keulassa. Niin, tuossa on itse asiassa, no ei ihan näy, mutta tuossa olisi ollut se V-logo tuossa SR2. Niin, okei. Okay, no se on sitten aika vanha sekin, että se taisi poistua vielä aiemmin kuin toi SR1 toi vanha logo. Se poistui. Katsotaanpa, onko me nyt niin hyvä, että mä osaan tästä. Siitä taas nyt. Mä voisin, itse asiassa mulla sattuu olemaan tuossa samassa kannassa. Toi on tosi hyvälaatuinen kuva, niin se näyttää, että se on ihan... Tämä on itse asiassa niitä negaskannauksia, niin siksi se näyttää. Joo. Ihan pikkuinen on aikamoinen läjä kyllä. Itse asiassa hei, semmoinen juttu muuten ei liittynyt tähän podcastiin mitenkään, mutta mä oon näitä skannannut hirveästi näitä kuvia ja vuosien varrella, vaikka pitkä tuo rautatie harrastustausta, niin sitten tulee niin kuin väistämättä julkaistua tuolla eri foorumeilla samoja kuvia, mitä aikaisemmin julkaissut joskus, mutta eihän silleen varmaan mitään voi, eikä se varmaan ketään haittaakaan. Niin parempi, että ne kuvat tulee tuplasti näkyville jonnekin kuin että ei ollenkaan. Sepä se. Ihan pikkuinen hetki. Tääpäs nyt päivittää hitaan. No tossa on aivan. Tosta kyllä näyttelin, kyllä aina sali SR2. Joo. Puhupa jotain, niin tulee katselle näkyville taas toi kuva paremmin. Se näkyy vaan sille, joka puhuu. Ai jaa. Eli nyt näette varmaan se SR2. Niin tosiaan, eli onko se silleen, että jos me ei puhuta, niin sitten se menee niin kuin sille vetäjälle se kuva. Eli sulle. Ei kun se kuva on aina sillä, joka on niin kuin äänessä. Okay. Et nyt kun mä oon äänessä, niin se on mulla. Ja nyt jos joku toinen aloittaa puhumisen, mä lopetan, niin sitten. Ja sitten jos moni puhuu samaan aikaan, niin sitten siellä on varmaan se, joka on äänekkäin, niin näkyy sitten. Okei. Okay. Ja tuossa muuten itse asiassa, niin kuin näette, niin toihan on tuossa SR1, ei kun kakkosen, tuossa. No tässä on nyt tämä virtuaalijuttu, mutta kuitenkin niin tuossa veturin keulassa näkyy VR-liikemerkki, ja tämähän ei ollut liikemerkki, tätä V-kirjainta suunniteltiin liikemerkiksi, mutta sitten sit tuli tuommoinen nopeiden junien joku symboli, siis toi oli ainoastaan pendolinoissa, erittäin SR2 aika. Joo, okei. Okay.
Joo, ja tuolla on toi makuvaunussakin vielä toi makuvaunu teksti kyljessä, että sekin on poistunut jo aikapäiviä sitten. Noihin makuvaunuihin maksoi markkaa ja lopussa vielä 60 markkaa kolme hengen osastossa makuun, vaikka lippu oli 10 euroa. Nyt se No niin. maksaa 249 euroa, kun lähtee Niin, alkamatta kyllä. matka. Joo. Ja se No. tulee muuten maksamaan itse asiassa saman verran tämä monopoliajan loppuun asti. Ei se ainakaan alaspäin se hinta. Aivan. Joo. Ei mitään. Hei, tämä oli hieno podcasti. Varmaan pistetään pikkuhiljaa pillit pussiin. Tässä on ilta kivasti vierähtänyt ja ihan hauskoja kuvia ja aiheita tullut tota. Ja paljon uutta tietoa itsellekin, niin se on ihan kiva. Hei, mulla olisi yksi kysymys. Mikä Joo. toi kartta on tuossa, Mitri, tuolla yläpuolella? Joo, niin siitä olikin viime podcastissakin vähän juttua. Se on toi sattumoisin toi kuljetusverkko 62 kartta. Sieltä Okei. VR-historiikin välistä se Ai joo. 100-vuotis. Ei kun hetkinen, mikä se nyt olikaan. 150 100 vuotta. vuotta. 150, 100... 125 100-vuotis. vuotta. Ei kun 62 vuotta ollut 100 62, vuotta. 62, 100 Joo, vuotta. ah, niin, ai, Joo. okei. Ah, joo. Niin sieltä välistä laitoin seinällä. Et siinä näkyy sen hetkinen rataverkko. Aika paljon sieltä puuttuu vielä niitä, mitä nyt on olemassa. Siinä oli muuten, siinä muuten tuossa kartassa tietenkin näkyy vielä Jokioisten rautatiekin. Niin se taisi olla sillä lailla, että siellä viimeinen operaattori taisi olla valtion rautatie Jokioisten. Tai ainakin se oli isoin osakkeen. Mä en tiedä, omistiko se kokonaan Jokioisten rautatien sitten loppuvaiheessa, mutta ainakin se oli joka tapauksessa silleen, että se jollain tavalla liittyi sen radan liikenne vuoteen 1974 asti. Okei, joo. No niin. Jep. Ei mitään, hei, me palaillaan Miitren kanssa asiaa ja varmaan tota Nymanikin sitten ehkä jossain jaksossa varmasti nähdään vielä tulevaisuudessa. Jep. Mä pistän tähän pienen mainospuheen tässä vaiheessa, eli nyt meidän keisarjunan lippuja on tosiaan vielä ihan muutama kappale jäljellä. Juna ei siis missään nimessä myydä täyteen. Siellä on kapasiteettia varmaan 80 ihmiselle, mutta sinne otetaan semmoinen 15-20 maksimissaan ihmisiä mukaan, niin nyt jos sua kiinnostaa lähteä Kainuuseen keväällä toukokuussa huikealle tilausina matkalle, missä on bilevaunu mukana ja oikein tämmöistä Kainuun erämaa tunnelmaa, niin käy ihmeessä tsekkaamassa keisarijuna.com ja sieltä löydät sitten lippuja. Tai voit laittaa myös viestiä sinne nettisivujen chattiin. Kiitos kaikille tämän podcastin kuuntelijoille ja palataan parin viikon päästä asiaan ja katsotaan saadaanko sinnekin sitten joku yllätysvieras messiin. Näin tehdään. No Yes. niin, kiitoksia omasta puolesta. Se on moro. Moi moi. Moi. Moi.